nauhoituskäynti. Ja tosiaan Kaarlo Kangasniemi, ja mä voisin sen verta tähän alkuun esitellä tai vähän ottaa saavutuksia, niin monihan tietysti niin kuin painonnostoihmisistä tai melkein voisi sanoa, että kaikki tietää, kuka on Kaarlo Kangasniemi, mutta silti olympiavoittaja, se on tietysti kirkkaimpana kruununa siellä, ja maailmanmestari, Euroopan mestari, oliko kaksinkertainen Euroopan mestari vielä? Joo, kaksinkertainen, ei yksinkertainen. ja kolmet olympialaiset on käynyt, josta tosiaan se olympiavoitto siellä kirkkaimpana kruununa. Ennätykset punnerruksessa 180, tempaus 162,5 ja työntö 195 kiloa. 96 kiloa. Mä oon joskus työnsin. Niin, mutta onko sitä, kyllä se hyväksyttiin. Kyllä se, joo, no se on varmaan sitten jäänyt se vaan. Se on jäänyt varmaan, joo. Kun mä huomasin, että yksi kato, kun mulla on 18 miestä maailmanennätystä. Aina puhutaan 17 vuotta, mutta saksalaiset munkin oikasi lähetti mun tiedotteen. Joo. Se on varmaan tulee se 17 siitä, kun mäkin laskin niitä, oli tämä raskasta rautaa kirja, painonnoston 50-vuotisjuhlakirja, niin siitä kun laskee, niin siinä mun mielestä oli 17, mutta että sitten jossain muissa lähteissä sitten taas on se 18. Ne on katsottu tarkkaan, sakamannet oli tarkkoja. Ja sitten on tietysti vielä niin kuin veteraanien maailman ennätyskin siihen päälle, että sitten jos rupeaa näitä kerään, niin sittenhän niin, niitä rupeaa kertyä. Ja sitten nuorten on, jäät 20 niin, tasoa. Niin, joo. Mikä sarjaan sä teit nuorten maailman ennätyksen? Mä tein, oliko se 90 vai mä en nyt itsekään muista, se oli 131, sen mä muistan, mutta joo. Ei kyllä se 82 varmaan ole. Joo. Ja no sen lisäksi sitten valittu kansainvälisen painonnostoliiton Hall of Famein, suosituin suomalainen 68-69 vuonna, kun on tämmöinenkin äänestetty. Kekkosen voitit silloin. Joo, pesikö pienen lapsen paljon. ja jotain jäi kyllä varmasti vielä sanomatta, niitä saavutuksia on kuitenkin sen verran paljon, että mutta ainoita suomalaisia kuitenkin, jolla on olympiavoitto, maailmanmestaruus, Euroopan mestaruus, Suomen mestaruus ja varmaan piirin mestaruuskin siihen päälle. Joo, mä luettelin joskus. Joo. Miten mistä kaikki lähti? Sä oot Kullalta kotoisin ja ison veljessarjan sieltä, oliko keskivaiheelta? Mä oon kolmanneksi nuori. Mä tuli 8 veljestä. Joo. Miten siellä Kullaalla lähti painonnosto innostus? Kaikki vähän nosteli, kun nosteli painoa. Sitä ruvettiin silloin pikkupoika ihan nostelemaan ja sementtipainot. Meillä oli alkuus, mutta ja se tuli siinä, etsä ole enemmän, onko se käynyt? On joo, siellä käynyt muutamankin kerran. Siinä Tammessa oli, kun siinä oli se patoluukku. Siinä oli kolme katu kanki. Yksi oli paino 20, yksi oli 32 ja yksi oli 45. Ja aina kun mentiin koulusta kotiin, niin koitettiin, saako niitä nostettuja. Sitten se piti saada 45, sitten kun mä olin iso, vähän vanhempi kuin Kaleruun. Tunsitko se Kaleruun? En tuntenut. Se nosti sen yhdellä kädellä ja se oli minun 4 vuotta vanhempia. No kaikki reenas kovasti aina siinä. Sitten Kauko meni ensimmäiseksi kilpailuun Porissa, kun minä ja Kauko käytiin Porissa kouluun. Mä kävin ammattikouluun ja Kauko kävi yhteiskouluun. Niin tuo Kauko meni sitten Pyrinnän kilpailuun, se oli 14, kun mä olin 16. Tekniikkakilpailu tuli vielä ensimmäinen. No sitten oli viikon, niitä rupesi kilpailulla viikon välein aina, niin ne kosikko voitettiin aina, niin se jatkui sillä ja se innostus kasvoi siitä, että kun voitti isot miehet. Oliko painonnosto niin kuin semmoinen selvä laji, että sitä aletaan harrastaa? Silloin tietysti oli paljon muitakin lajeja, nyrkkeilyä ja mitä tämmöistä olet maininnut, että on ollut. Niin oli mennyt ammattinyrkkeily, kun ilman vaihtaa ja sitten sai 50 niin voittaja sai siitä. Ja hiihto, mä niin kuin
ensimmäiseksi ajattelin hiihtoa, kun oli Oslon olympialaiset ja Hakulinen voitti. Kun mä sanoin sitten vielä äitilleni, että mä voitan olympiakultaa hiihdossa, mutta tämä kun ei lunta Porissa, Porin alueella paljon eikä Kullalaka, niin se hiihto ja isä teki semmoisia huonoja, ne oli vähän huono, kun höylättyä tehtiin ja tervattiin, niin eihän ne luistanutkaan mihinkään, mutta kyllä mä koulun kilpailussa voitin, että, mutta sitten se jäi sillä, kun se painonnostoinnostus alkoi siinä. Ja käytiin me Kullalla, niin yleisurheilukilpailussa, olin mä jopa ammattikoulun Suomen mestaruuskilpailussa Kuulantönnössä kolmas. Ja tuo Porissa mä voitin, niin olin ammattikoulun siellä 800 tuo koululaista, niin mä olin paras urheilija sieltä. Että semmoista en innostaa, kun mä olin pituushypyssä, korkeushypyssä, 100 metrillä ja maastojuoksussa. Kuulantyön mä voitin, maastojuoksu oli toinen, 100 metrin neljäs ja korkeushypys toinen. Ja maastojuoksu, 3 tonnin maastossa oli 8:58 aika, ettei sitä kovin huono. 16-vuotiaana, että se kovin huono aika ollut, mutta mä olen sitä mieltä, että se oli alimittainen, se, vaikka se opettaja sanoi, että se on 3000 metriä. Eihän se olisi ollut ihan mahdoton aika siellä. Mutta oli niin kuin monipuolista toimintaa silloin, että... Joo, niin oli. Ja varmaan se siellä Leineperissä, niin harrastukset oli semmoisia liikunnallisia ja monipuolisia, että mitä mä siellä on siis pari kertaa, siellä oli nämä Kultakallen kisat, niin on ollut siellä nostamassa ja nähnyt sen teidän kotitalon siellä, niin ei siellä kaikki varmaan mahdu istuun samassa huoneessa koko aikaa, että oli pakkokin mennä pihalle. Että... Ajettiin ulos. Kun oli meillä jalkapallo, on mulla jalkapallostakin oli paljon, mä Karkkilakin vastaan, Pori pelasi Karkkilaa vastaan. Niin. On siitäkin lusikka. Ja me pyöräytin aina Leineperistä. Silloin oli ei ollut tätä pikatiet Tampereen. Vanha tiet, se oli 25 kilometriä. Semmoista kaupungin kanssa pyöräytin, se aina 50 kilometriä tuli päivässä. Se on semmoinen matka, että moni ei viitti ajaa autollakaan nykypäivänä. Joo. Että kyllä sitä monipuolinen, se on tärkeää painonnostus, se monipuolisuus. Joo. Se pohja rakentui niin kuin hyväksi. Onko siinä sitten jotain, että sulla oli niin monipuolinen pohja ja tosiaan joka päivä tuli tuommoista niin kuin pohjakunnon luomista niin kuin tällä jälkikäteen katsottuna, niin onko sillä niin kuin ollut sitten iso merkitys tähän sun menestymiseen, mitä sitten jälkeenpäin on tullut? Kyllä mä olen sitä mieltä, että tuli se valtavan hyvä pohjakunto, että sitten rupesi painonnostotulokset nousi koko ajan hirmun vauhtiin, kun rupesi pelkästään, jäi vähin, ettei siinä ollut kuin vaurittomia hyppyjä, semmoisia tehtiin siellä voimalutalolla. Ja kävin mä juoksemassa aina, semmoisia vetoja otin ja ei kovin pitää, kun silloin oli ohje, ettei saisi juosta pitkään. Et se oli vanhempien nostajien ohje, että älä juokse pitkiä matkoja. Oliko vanhempien vai laiskempien nostajien ohje? Ei se oli se käsitys varmaan, mutta jotain ajatuksia, niin tuliko Teräskarin, sä tiedät varmaan. Joo, Frank Teräskari, joo. Kato, kun se oli voimistelija itse alkuus, niin, ja sitten vastuupesustelija painoa, niin se siinä niin kuin sanoi, että älä juoksi. Hän itse reenasi 6 tuntia joka päivä. Oho. Ja sanoi, että se on liikaa, että älä harjoittele samalla, että se on väärä harjoitustyyli. Oliko tämä Frank Teräskari, niin hänhän oli siis niin kuin ennen sun aikaa nosti ja EM-kisoissakin taisi nostaa. Ja... Se oli hopeilla ja pronssiksi Euroopan mestaruuskilpailussa. No, mä en muista ihan tarkkaan, että minkälaista menestystä oli, mutta arvokisa kävi ja kuitenkin. Joo, ja olympialaiset. Se oli Helsingin olympialaiset. Aivan. Joo. Kyllä näkee jostain vanhoista kirjasta, mitä kaikkea se oli saanut. Joo. Minkälainen hahmo tämä Frank Teräskari oli, koska se on mua kiinnostanut kanssa aina, että kun miehellä on tuommoinen nimi kuin Frank Teräskari, että sehän on nimenä jo semmoinen, että sillä pystyy niinku hakkaamaan nauloja kiveen, niin
Minkälainen mies oli Frank Teräskari? Se oli niin valtava temperamenttinen, että se suuttui ihan välillä pienestä sieltä. Ja löi helposti jotain. Mä muistan, kun me oltiin sitten Raumarepolossa töissä, mä olin jo sit 19 silloin, niin se tuli aina tuo, kun neljää tuli, se alkoi se pesuaika 5 minuuttia ennen neljää, niin se löi siinä aina kaverin selkeä, että taas tuli yksi päivä lähempänä vaimon kuolemaa. Ja se toinen teki sitten samanlaisia selkeä, niin Rankki nosti seinällä, sanoi, että uskokseen, jos hän lyönyt, niin sä kuolet. Ja se suuttunut, vaikka itse teki joka kerta samaa ääntä. Hän hermostui semmoista, kyllä ihan pienestä se välillä hermostui. Ja ilmeisesti oli siis niin kuin samalla lailla niin kuin armoton reenaaja. Ja... Joo, ihan mahdoton reenaaja. Ja oliko niin kuin jonkunlainen valmentajahahmo tai saiko siltä sitten neuvoja tai jotain tämmöistä? Mun nuusi sen, kun se valmensi, sen aika, kun se ei hermo pettänyt, niin valmensi minua, niin mun nuusi tulokset hyvin. Kajarin pojatkin varmaan tunsi sen Teräskanen hyvin. Tuolla tankovedeksi tuli sillä ollut valmentaja. Sä et kuulu niistä kahdesta vedeksestä. Mikäs sen Teräskanen? Sä osaat ruotsia. No, hyvin huonosti. Se on vaihdettu ruotsin kielessä, ruotsin nimestä ne suomen kielessä. Joo, niin oli joo. Siinä oli joku tämmöinen. En muista, mikä se oli. Noilla oli Lindholm kummin ja ne vaihtui Tankoksen veljekset. Mutta Teräskarilki oli joku tai ruotsalainen nimi alku. Aivan, joo. Mä en tiedä, mitä se on. Kyllä se joskus taisi sanoa, mikä se on aikaisemmin ollut. Mikä niissä oli sitten niissä Frankin valmennusmetodeissa oli semmoista, että sun mielestä, että mikä niin kuin sai sut kehittyä niillä valmennusmetodeilla? No se sanoi, että se täytyy olla nostettu niin nopeita kuin mahdollista, eikä saa liian paljon olla. Ja sitten vaan ykkösiä, kun yrittää olympianostoa, ettei mitään sarjoja. Se oli vaan niissä apuliikkeissä sarjannosta. Ja kolme vaan, sarjaskin sai jo kolme, sanoi, että älä ota enempää. Kun hän itse junkasi semmoisen 10-15 kertaa perätti. Että se syö sitä lihasta, mutta se oli hänen teoriaa silloin, että ehkä siinä peräti joku oli. Jonkun verran varmaan on. Kyllä. Mites sitten, käytitkö sä tämmöisiä näitä metodeita, niin otitko sä niitä sitten käyttöön senkin jälkeen, kun Frank ei enää valmentanut sua? Joo, mä jatkoin ihan samanlaisia. Ja hyvin, hyvin nousi tulokset. Ja oliko se sitten sitä aikaa, kun sä olit vielä niin kuin nuorten sarjoissa? Joo, se tuli sillä, että kun mä olin 19, se oli siihen mukaan, kun siinä oli kaiken näköisiä Anttila Antti ja ennen oli valmentamassa ja niitä oli Perkiömäki oli yksi ja niitä oli useampi sellainen aina neuvosalilainen, niin kuin valmentajia oikeastaan ollut. Teräskari vaan tuli, kun sanoi, että sulla on hyvät tulokset, niin hän tuli sitten neuvosalille neuvomaan. En mä tiedä, oliko se joku sitten sanonut, sitä mä en tiedä. Meillä oli, sitten oli semmoinen Mertsi Virtanen, eli ensiksi alkuus. Se oli Pyrinnössä voittanut joskus 40-luvun Suomen mestaruuksia siinä 5.6. Että se niin kuin alkuun siinä opetti. Oliko sitten, kun te innostuitte veljesten kanssa tuosta painonnostosta, niin minkä ikäisenä te sitten aloitte käymään niin kuin oikein painonnostajien kanssa harjoittelemassa? Että teillä ilmeisesti oli niin kuin sementistä valetut painot kotona ja näin, mutta että... Joo, kun meidän tuli, kun ammattikoulussa oli painot myös, niin siellä koulupoikain kanssa nosteltiin. Ja mä sanoin, että mä oon kotona. Meillä oli sitten omat painot, kun Leevi oli ostanut, kun se oli Kinasen Laurin kanssa samassa paikkaa armeijassa, se on 52. Se taini oli 13 kilon tankossa vaan, mutta siihen sai 120 kiloa. Ja tuo ammattikoulu ruvettiin vänkää 100 kiloa. 100 kiloa mä sanon, että mä nostan. Et varmaan nosta, kun mä painoin vain joku 60 tähän yli.
kuurimpi huitoja sanotaan sillä. Ja mentiin sillä ja Anttila oli, ei päässyt, kun oli pieni se voimalotalo. Ei päästänyt, sanoi, että ei päästä, täytyy 100 kiloa nostaa, että pääsee nostamaan. No sit kun ne laittoi siinä, kun siellä oli muutama nostaja, niin se 100 kiloa, saanko mä tulla nostamaan? Mä olin ihan kouluvaatteet päällä, tai reppukin selässä. Menin nostamaan sen kerran se ylös, että mä olin 15. Sä tulet sit treenaamaan tänne, kun sä näki, että kuinka helppo se oli. Niin tuo, et ruppeenut käymään tää pyrinnön aika reina. Mä antun luvan sitten, että kun mä sen 100 kiloa sain, nykyään varmaan on ihan toinen. Se oli, Porin pyrintö oli siis niin kuin ensimmäinen painonnostoseura. Joo, niin oli. Juu. Mä olin kullaan urheilissa yleisurheilus, mutta se oli silloin nuorena. Yleisurheilu. Joo. Ja tota... Muistanko oikein, että sitten oli Porin Herkules oli kanssa? Edustitko sä Porin Herkulesta? Joo, kun siinä tuli sitä, niin kuin puhuttiin just tuossa, sitä riitaa tuli aina. Niin ei harjoitusvuoro, ei päästänyt harjoitusvuoroa, että ei saa harjoitella. Niin sitten mä vaihdoin Herkuleen. Herkuleella, jos muus Karhulinnassa muistaakseni harjoituspaikka jää, että voi välein siellä käydä, jos ei se voimaa tulla, kun pyri. Se oli Tullin seura ja tämä oli Porvarissa, Esväjulan seura, tämä Herkules, niin siinä oli se valtava kisma aina. Oliko siinä sitten, kun se tosiaan oli niin kuin Tullin ja Svullin aikaa, ja ilmeisesti, tietysti mä en ole sitä aikaa elänyt, niin mun on vähän niin kuin, tai että joutuu käyttämään mielikuvitusta vähän siinä, että minkälaista se aika on ollut, mutta ilmeisesti siinä niin kuin oli ihan niin kuin, tiukka raja siinä niin kuin Tullin ja Svullin urheilijoiden kanssa, niin miten tämä niin kuin vaikutti sun tekemisiin? No ei se mulla, sillä se vaikutti, että kun Rajaluoran Matti oli maaottelunostaja Pyrinnössä ja sitten oli Karhun veli. Eikä ne päässyt, mä kyllä ihan siinä rajalla, että pääseekö vai en, niin ei ne päässyt ja sitten tehtiin uusi seura. Katsoko Teulan nostajat ei päässyt maaotteluun. Ja Pyrinnön painonnosta 59, se oli 59, mä olin silloin 18. Ja sit pojakki pääsi, ja mä muistan, kun oli se kokous, kun se oli niin kuin sit Tullista pojies se Pyrinnön painonnosta, mutta se oli TUK:n seura. Niin TUK-porukka pääsi. Mikäs TUK oli? Se oli se väli, semmoinen niin kuin remare, että seuraava, se oli semmoinen väliliitto. Niin. Joo. Joo, ja mä muistan, kun siellä kokouksessa, kun mäkin menin siihen kokoukseen, vanhat miehet itki, jotka menneet Teulla miehet menneet porvareiden porukkoon. Ne itki kuule vanhat miehet siellä, että tämmöisen te kehtaatte, kun te mennä tuollain vielä. Työläiset porvareiden, se oli kauhea juttu niille. Mutta se ei julko pari vuotta, kun sitten Nyperin Brynkka teki sopimukset, Tullin nostajat pääsi kanssa nostamaan niin maaotteluihin. Et se oli ensimmäinen, painonnostajat tuli ensimmäinen liitto, kun pääsi nostamaan maaottelussa Teulan nostajat. Eli painonnosto oli vähän niin kuin ensimmäisiä liittoja, missä ruvettiin panostamaan enemmän urheiluun kuin politiikkaan. Joo, se oli hyvä, kyllä se Nyperi oli kyllä hyvä siinä, että se osasi neuvotella silloin. Pekka Martin, et sä tiedä semmoista, se oli Teuvolan kovia pamppuja. Sen kanssa se teki semmoisen sopimuksen. Ja Nyperihän oli kansainvälisen liiton puheenjohtajakin jonkun aikaa. Joo. Ja kanssa kuuluu, että ilmeisesti tämmöinen niin kuin aika hahmo oli myös Bruno Nyperi. Se oli hyvä minusta, että se ei ollut mitenkään puolueen eikä suosinut ketään. Niin kuin semmoinen kansainvälinen tyyppi, oikein hyvä. Ja silloin oli aina rahaakin hyvin, en mä tiedä mistä hän keräsi sitä, mutta se oli joku renkasliikkeen, se oli joku päällikkö, kun se oli niin se. Ja aina sai päivärahat, hyvät päivämat kilpailusta ja leireistä ja kaikkea. Mä en muista, kun oltiin
Vierumäelläkin, niin se tilasi vielä ruuankin vielä illalla myöhään, kun ei muille ole. Mm. Se tiedät, että kyllä painosta ei täytyy saada syödä. Ja, että se järjesti vielä semmoisia kaikkia juttuja. Minkäs verran te leireilitte sitten silloin kun sä aloit tekemään niin kun huipputuloksia ja tota, vähän ennen sitä, niin oliko teillä jonkunlaista leireilymeininkiä ylipäätään, että oliko teillä painonnostoleirejä jossain Vierumäellä tai ulkomailla tai, tai tota... Meillä oli jäänyt, oli Vierumäellä, oli, mä muistan, että oli Valkeakoskella ja Eerikkelässä. Kyllä niitä silloin oli niitä joku 2-3 kuukauden välein, niitä oli aina, kaikki se maaotteluporukka kerättiin aina. Kymmenkunta niitä oli joku aina niissä leireissä. Parhaat oli siellä, kävi niissä leireissä. Kukaan ei kieltäytynyt. Mä oon kuullut, että nykyään kieltäytyykin. Silloin kaikki meni mielellä leirille. Että... Minkä mittaisia ne leirit oli? Vaihteliko ne paljon? Tai... Ne oli sillä 3-4 päivää vaatteen, jos se pidempi ei ollut. Silloin täytyy olla töissä. Että kun... täytyy sekin mutta työnantaja kyllä maksoi, sit, jos pois oli, niin vielä ainakin minulle, mä en muista tiedä, mutta se maksoi, kun mä olin eri työpaikoissa, niin mielellä se maksukin toiset. Ja ilmeisesti, oliko se silloin tota, siis tiedän, että olet ollut ainakin täällä Porissa koululla vahtimestarina, ja oliko se justiin niitä olympiavoiton aikoja, kun olit silloin vahtimestarina, ja sitten tota, satama, oliko se satamavalvoja vai? Mä olin satamavalvoja, se on sen jälkeen. Joo. Tosa, se on tosa, se pormestari, se koulu, se on nimi vaihtunut. Mutta että sieltä sai kuitenkin niin kuin hyvin sitten urheilullekin ymmärrystä. Juu, siinä tuli aina sitten toinen tilalle mun tilalle, kun toinen vahtimestari aina sitten aikaa, kun mä olin jossain leirillä. Että... muuten se oli 24 tuntia työpäivää. Kun mä olin yksinäs vaan siellä muuta, silloin aina kun mä sitten sanoin, että mun täytyy mennä leirille, niin silloin tuli toinen mies tilalle. Että... kyllä. Mites tota... mä huomasin tuosta tilastoista, kun mä vähän kattelin niin, niitä tässä eilen, ja siellä oli semmoinen mielenkiintoinen maailmanennätyksessä tilasto, että tempauksen maailmanennätyksiä sarjaan 110 kiloa oli niin, että siellä oli Lindroosin Manu temmannut 160,5 kiloa 69 joulukuussa, sitten sun veli Kauko oli temmannut 161 kiloa 70 helmikuussa, ja sä olit temmannut 162 kiloa sitten huhtikuussa 70. Joo. Että kaikki porilaisia nostajia ja 1,5 kilon sisään maailmanennätyksiä niin kuin 4 kuukauden sisään, niin tulee vaan mieleen, että tota, mistä tämmönen, sun mielestä tämmöinen porilainen painonnosto glooria siinä vaiheessa, että jos niin kuin löytyy miehiä, useita miehiä, jotka tempaa maailmanennätyksiä Porista nimenomaan. Joo. Niin mistä moinen tämmöinen niin kuin noste Poriin syntyi? No kun me reenattiin samaan aikaan Linnuus ja Manun kanssa, mä paljon reenasin. Kaukohan oli muissa hommissa, että Kauko ei niin paljon käy, se oli Tampereella ja missä milloinkin. Niin. Mutta Manun kanssa mä käyn ja Lahdenrannan Kalevi oli sit, ja aina, ja kun Manun kanssa sovittiin, että mennään tunti ennen kuin Kalevi puhui ne, että levottomia, että me saadaan reenata. Kato, kun me aloitettiin tempauksesta, kato, kun sit se kehittyy aina, mistä aloittaa, silloin on virkeiskunnossa. Niin aloitettiin tempausta, reenaus, ja me aloitin vuorotellessa, että punnerruksesta, tempauksesta. Niin se kehutti, ja sitten kilpailu tuli aina, kun kaikki oli aika tasavertaisia siinä, niin kuka tempaa enemmän, pitää nostaa enemmän. Niin se kehittää semmoinen kilpailu. Jos ei ole sitä kilpailua, niin se silloin ei kehitykään. Mä huomasin sitten, kun mä yksin kävin, että mä pystyn läheskään sitä nostamaan, mitä sitten kun oli muita, kato siinä tasavertaisia. Ja Lahdenrantakin kuitenkin maailmanennätysmies ja... Joo. Lindroosista muistan, hartiamanukshan sitä taidettiin sanoa,
kun muutamia kertoja tai muutamia siis useita kertoja kun Porissa käynyt kilpailuissa ja siellä muistan kyllä Manun hahmon hyvin, kun se oli katsomassa kisoja, että kyllä se Hartia Manu oli kyllä niin kuin ihan ansaittu arvonimi. Minkälainen kaveri tämä oli, tämä Lindroosin Mauno? No, mä asun tuossa Harjinpään kadulla, se asuu toisessa rivitalossa, toisessa kerrostalossa. Me käytiin kylässä toinen toisessa tykön aina ja sitten käytiin aina harjoittelemassa. No hyvä se oli, kato. Hyvä tyyppi se oli ja Manu oli tarkka kyllä tuosta harjoituksesta, silloin piti tarkasti harjoituskirjaa, kun mäkin pidin harjoituskirjaa silloin, mutta se piti kaikki tarkasti, ruokailut ja kaikki syömiset ja kaikki se merkkäsi aina. Ja tuo kortinpelussa oli kumminkin, kun hän halusi korttiin pelaa, kun mentiin. Se sevotti jo pakkaa, kun mentiin kylään. Mutta voisin kuvitella, että Manu oli kova punnertaa. Nyt en muista sen tuloksia, mutta siis oliko se hirveä yläkroppa ja semmoinen vahva yläkroppa, niin oliko se kova punnertaja vai tempauksessa maailmanennätykset teki kuitenkin, mutta... Mä en muista mitään. Punnerus 108. Samoja lukujassa suurin piirtein punnerus kuin minäkin. Kun meillä oli sitten istuvaltaspunnerusta, niin se hävisi mulle sen istuvaltaspunnerus. Mä en kyllä kai se jossain kirjoissa, että minä sen parhaiten punnersin, mutta Manun tarina, mä voin sanoa, se aloitti ensin, se oli luisteli kato, 500 metriä. Että silläkin oli se pohja tullut siitä luistelusta varmaan. Ja se tuli niin kuin huomaamatta. Ja hypättiin me sen kanssa vauhdittomia siellä voimalotalolla. Ja semmoista meillä kaikki oli aina. Manu halusi kyllä kisailla aina, niin kuin minäkin tietysti. No sitten vielä kun noita ennätystilastoja siinä katteli, niin siellä oli semmoinenkin pisti silmään, että vuonna 70 tosiaan oli toi 162 kilon tempaus sinne 110 kilon sarjaan, mikä oli niin kuin sulle ilmeisesti niin kuin kävikö tekemään vaan maailmanennätyksen siinä? Joo, mä söin vaan, kato se tuli ylipaino, vähän ylittämäni 90, niin silloin kun se oli se 90 yliko, niin 110. Ja se mikä kiinnitti huomioon, niin sitten 71 vuonna, eli seuraavana vuonna teit sarjaan 82,5 kiloa maailmanennätyksen. Eli niin kuin kahta sarjaa alemmaksi kuin mitä silloin 70 vuonna, että oliko siinä, kun se oli 155 kiloa, oli sinne 82,5 maailmanennätyksi silloin 71, kun olet tehnyt sen, niin muistatko yhtään painonpudotusta tai minkälainen siinä oli idea? Mä olin silloin rakennuksella töissä ja mä putosin kolmannessa kerran rakennuksessa. Mun selkä murtu ja se viottu siinä ja sitten mun leikattiin, se parani kyllä ja mutta se vaivasi koko ajan ja sit se hajosi lopullisesti siellä Islannissa. Siinä oli semmoinen ja mä makasin, että mä pääsin, jalat ei edes toiminut. Mä makasin selkäleikkauksen jälkeen monta kuukautta. Ja no se äkkiä palautui, kun sit se parani kumminkin siitä. Ja kun siinä annettiin kaikki sähköhoitoja ja kaikki, mulla annettiin selkeä ja erilaisia hoitomuotoja, niin se rupesi paranemaan. Ja se paino laski, sit mä en painu kuin 73 ja sit kun mä rupesin nostelemaan, niin se nousi siihen 82,5. Et siinä kävi semmoinen juttu, että sen takia se paino putosi, kun ei pystynyt reenaamaan ja syöminenkään ei oikein maittanut. No, sullakin on tämmöisiä loukkaantumisia tapahtunut vähän enempi ja vähempi. Leikkauksia on, siis puhutaan, että me ollaan nyt ainakin 30 leikkausmäärissä. 18. Sama kuin maailman. No ei vielä. ei ihan 30 olla vielä. Joo. Niin. Ja semmoisia revähtymiä, niitä on paljon. Niitä tuli semmoisia, sit kun repi kato kiuhuspäitä, niin niitä tuli aina repes joku paikka. Pieniä revähdyksiä, mutta oli se aina jonkun aikaa kipeä.
kyllä se, kun siinä huipuun mennään ja pieni virhe tulee nostossa, niin silloin se repeää helposti kyllä. Ja sitten ei ollut oikein rahaa siihen hierontaan. Tuossa lihashuolto mulla jäi vähän huonoksi, että olisi tarvinnut useammin tehdä sitä lihashuoltoa. Minkälaista se lihashuolto silloin oli, kun mä muistan, siis olen lukenut muun muassa tämän sun kirjan, tämän urheilun valot ja varjot, ja mikä siis ihan niin kuin nyt on siitä kirjasta mainittava, että hyvä kirja, että suosittelen kyllä kaikille. Siinä on vähän semmoista Lauri Viitamaista kerrontaa, siitä lihashuollosta, että minkälaista se oli, kun siinä kirjassa mainittiin, että muun muassa jossain kohtaa, että Aarne Vehkonen niminen mestarinostaja taisi olla hänkin, jossain vaiheessa jotain lihashuolto-oppeja sulle antoi. Me oltiin Pariisissa maaottelussa ja sä kysyi multa, että onko sua hierottu. Mä sanoin, että ei ole. Että kannattaa antaa hieroa, että sitten paranee tulokset. Ja mulla tuli semmoinen Linhomen Lauri, joka oli erittäin hyvä hieroja. Niin se hiero minusta aina, kun oli rahaa, niin kerran viikossa pääsis, mutta sitten jäi, kun ei ollut rahaa oikein, kun oli pienet palkat siihen aikaan ja huonot ruuatkin vähän taisi olla paremmat kuin nykyään, mutta ei ollut sitä oikein varaa ostaa sillä lailla kunnon. Ylmää sanoa, että ei ollut oikein kunnon ruokaa siihen aikaan, että kun se on muuttunut paljon. Nyt pitäisi tulokset nousta, kun on näin hyvät ruuat kaikki ja pystyy katsoa tarkasti, mitä syö. Minkälainen se ruokavalio sulla sitten oli silloin huippuaikoina? No kyllä mä pyrin syömään kasviksia aika paljon ja lihaa söin ja tietysti, mutta ei kun ei varaa oikein ostaa, kun se aika kallistui lihaa siihenkin aikaan. Mutta mä aamusti kananmunia join ja sillä lailla raakana sokeria pisti joukkoon. Ja tietysti juusto, no normaali minusta juustoa ja kananmunaa ja maitoakin tietysti kahvin lisäksi. Ne. Oliko sitten harjoituksen jälkeen jotain tiettyä, että juotiinko silloin niitä kananmunia tai kun on kuullut, että jotkut on niin kuin, että oli kananmunia ja appelsiinimehua. Joo, tai tämmöistä, niin oliko silloin jotain tämmöisiä palautumisjuomia? No, ei oikeastaan, mä join tuore mehua yleensä, kun tuli harjoituksesta. Ja tietysti söin siinä, mutta ei liian paljon, kun ei sit ole vähän tunkkainen olo, ettei nukkunut oikein kunnolla, jos söi liikaa. Mutta ennen harjoituksia oli periaatteessa, että 3 tuntia tai 4 tuntia ennen harjoituksia söin. Ja sitten vähän ennen kuin meni harjoituksiin, joi kupin 2 kahvia. Että se sai sen kofeiinin. Niin vähän virkeämpi sitten oli. Ja sokeria, kyllä sitä sokeria, mä muistan semmoinen niininen, antoi mulle ohje, kun mä menin Suomesta, ensimmäisen kerran Suomessa, täällä Porissa oli vielä. Ja tuo se käski, että syöt sokeria. Silloin siitä on kirjankin, se on tehnyt semmoinen Niininen Uhkosen valmennuskirja, joku opettaja, se oli Jyväskylästä. Ja se neuvoi, ja mä pistin sitä sokeria. Punnerus meni hyvin. Mutta sitten se energiataso nousi varmaan hyvin ylös. Onko kilpailu kesti silloin pitkään, kun oli aina kaikkea nosti yhtä aikaa ja paljon oli nostajia, niin se oli koko päivän juttu aina, niin sitten se putus. Ja Kailaven Jaska, mä jäin muistaakseni 5. Jaska voitti ja Jorma oli 2. 7. Niin, että kyllä niitä neuvoja, kaikennäköisiä neuvoja ja otti niistä vaarit. Ne täytyy blokata parhaat neuvot, mikä sopii kenellekin. Mä muistan kanssa jostain lukeneeni, että siis tosiaan, että kun kisa kesti pitkän aikaa ja kun tosiaan oli se 3 lajia ja nostajia oli paljon ja jossain mainittiin niin, että joillain nostajilla oli semmoinen usko, että siinä niin kuin kilpailun aikana ei saa syödä eikä juoda mitään. Ja sitten jos se saattoi kestää sen 6-7 tuntia se kilpailutapahtumaan, että siinä saattoi olla sitten vähän heikko olo siinä lopussa, mutta muistatko sä jotain tämmöistä? Joo, että kyllä sanon, kato, täällä oli Pyrinnölläkin oli sitten leiriä, meillä oli tämä omia leiriä, ne Pyrinti piti.
niin siihen oli niitä vanhoja valmentajia, niin Virtasen metsi nimenomaan sanoi, että ei sitten älkää sit kilpailuaikaan syökö tai juoko mit paljon ainakaan. Vettä voi vähän juoda. Et kyllä semmoisia ohjeita oli, mutta se oli sen ajan käsitys. Ja sit kun ei ollut nosto, aikarajoitus lainkaan. Joku voi viivytellä tahalla siinä, kun näki, että no, tuo kaveri tulee, että jos sä kilpailee, se pitkitti sitä, että niin, no sitten täytyisi, olisi täytynyt välissä taas, täytyy taas mennä nostamaan, että väsyttiin tässä vähän siinä. Joo, sä itse asiassa nyt muistin, että olisikohan se ollut justiin tota Lindholmin Eikka, joka tota, jos sen kirjassa taisi tästä olla, että tota, kun oli justiin tämmöinen, että ei saanut syödä tai juoda kisan aikana mitään, mutta tuleeko mieleen jotain muita tämmöisiä, mitkä niin kuin nykyään tuntuu vähän hassulta, että tota, mikä silloin oli niin kuin joillain vankka usko, että näin sen täytyy mennä? Kyllä en mä tiedä. Kyllä siinä niitä kaiken näköisiä oppeja oli, että eikä oli siinä sen, ettei saunassa, kun saisi paljon käydä. Ja ei ainakaan edellisen päivän saisi olla, että se pehmittää niin pehmeäksi. Kaiken näköisiä juttuja niitä on ollut kyllä siinä matkan varrella. Toiset taas halusivat, että olisi käynyt saunassa paljon ja kylvyssä. Niin kuin Tereskari antoi mulle kyllä se, että täytyy olla kylpyammeessa. Siihen aikaan oli vielä nykyään kylpyammeessa. Niin, että kylpyammeessa makkaat sitten puoli tuntia edellisen iltana, että sä rentoudut. Ehkä se olikin hyvä neuvo. Joo. Niin, ja ilmeisesti siellä oli kuitenkin aika paljon niitä hyviä neuvoja tuloksista päätellen. Joo, että niin. Mä luulen, että se rentoutti sillä aikana. Ja niin kuin mä sitten ennen metsikokisoa, kun mä kuulin, että se on lämmin, niin mä reinasinkin saunassa vähän. Ja siellä oli tosiaan lämmin silloin. 35 taisi olla, mutta yli 30 kumminkin. Niin se oli hyvä kyllä, että oli tottunut se kuumuuteen. Niin oliko sulla raudat sitten saunassa vai mitä reeniä? Pienet raudat oli. Joo. Ja sitten mä pistin vielä emänne hartille kyykkäsen, joten kyykkyjä 10 sarjoja sillä, että jonkun verran tuli sitten liikettä sitten. No siellä Meksikossahan tosiaan siellä oli kuuma ja sitten oli korkealla ne kisat, että siellä ilmeisesti oli niin kuin happea vähän vähempi sitten, että vähän ohuempi ilmanala, missä oli normaalisti ehkä tottunut nostaa, niin vaikuttiko se millään tavalla? Ei se minun, mutta kyllä nostaa tuli kyllä pehmeet, siellä täytyy sanoa, niin kuin Posse Johansson, se oli mulle sanonut semmoinen heino, että se nosteli maailmanennätyksiä. Ruotsissa koko ajan punnerteli maailmanennätyksiä. Sitten se oli siellä, ja se putosi painokin, että se oli aika pehmeä. Samalla Taltsi oli vähän pehmeä, että vaikka se työnsikin kauhean painon, että maailmanennätyspaino, niin mutta se oli siinä alussa ihan pehmeä, kun se oli kiukku ja heitteli vyötässäkin, kun se oli kiukuspäin. Että kyllä se vaikutti toisiin jonkun verran. Luuletko, että oli enempi se ilmanala vai ihan vaan se lämpö vai oliko muuten vaan pitkä matka kuitenkin täältä? Ja minusta Taltsi oli eri, minusta se oli huono se pohja. Mä siitä vertasin, kun me käveltiin tuolla on semmoinen masanosturi tuo satamassa ja me pyydettiin lupaa, että saa kävellä sen ylös. Niin Taltsi ei jaksanut kävellä sen ylös. Se sanoi, että ei hän jaksa, kun puoleen väliin sitten palasi takaisin. Ja ei minusta, se kovin korkea on. Kyllä se nostaa paljon, 200 000 kiloa. Katso, siellä oli kierriportaat sillä tavalla. Niin, että silloin ei semmoinen pohjakunto, en mä tiedä mitä se oli tehnyt sitten, kun se oli se. Kuulaa, se oli ainakin työntänyt sanoa, että hän 16 metriä oli työntänyt miestä kuulaa. Mutta ilmeisesti ei ollut liikkunut paljon ja sitten kun siellä oli ohkana ilma, niin se teki pehmeäksi. Posse Johansson oli kyllä joku kehonrakennuspohja, mutta se oli, valitti kumminkin jälkeenpäin. Mä näin sen nykyään joku vuosi vai mitä siitä aikaa. Hän oli kuralla siellä koko ajan. Hän sai ruokamyrkyt. Se oli minulle onni, että se oli siipe. Kato, kun siellä kiellettiin, mä kerron nyt sen tarinan siellä.
siihen kielletty, että ei saa vettä juoda sitä vettä siellä. Että missään nimessä jäätelyt ja semmoiset isobakteerit tai mitä milloinkin. Ja mä kun olen herään aikaisin aamusta, niin mä lähdin, kun se oli kerrostalo alas menemään ja ruotsalaiset oli alempana, niin siivoja oli tullut ja siellä oli se lasinen pullo, minä oliko se 30 litraa tai mistä piti juoda. Niin mä näin virot, se pistää sitä kraanasta suoraan vettä. Se piti olla vuorosta. Ja mä ajattelin, että tota vettä en mä juo. Ja join aina sieltä ruokalasta, mitä juomia oli, niin otin sieltä mukaan. Ja no, Lahdenrantakin kävi samassa joissa, sitä se oli kuralla ja Kailasupojatkin osaksi oli kuralla. Et on se hyvä, että herää tuolla, että se on etu. Mä en puhu sanaa, kato, kun ei vastusta ja semmosia sanota silloin, kun jäskäkin oli vastusta. Se oli juonut sitä pulluvettä, se posse ja semmoinen maha on mennyt sitten. Se lyö pehmeäksi, jos on kuralla koko ajan. Niin kuin Lahdenrantakin sanot, jos ovi olisi ollut kiinni, kun se oli auki koko ajan vessaan. Hmm. Hän olisi revässyt sen vaikka sarana puolelta. Jukosen putosi 26 kiloa paino. Oho. Sen aikaa, kun se... Ja sit mulla oli hyvä, kun mä olin esikisoissa. Niin unkarilaiset sanoivat, sitten kun meillä oli sellainen lehtimies Parkko, oli mun niin kuin kaveri siinä kääntäjä, niin unkarilaisten kanssa puhuttiin, niin unkarilaiset sanoivat, että täytyy mennä 3 kuukautta ennen sinne tottuuseen korkeeseen, tai sitten vähän ennen. Ja mä sanoin kaverenpojille, että ei mennä liian aikaisin, pojat oli innokkaat, että meni ensimmäisessä ryhmässä sinne, lentokoneen, kun siinä 3. ryhmässä viettiin. Mä menin siinä viimeisessä, missä oli Nevalan Pauli, Kaisa Launella, Kinnunen ja minä. Meitä oli vain 4. Ja kaikki oli hyvässä kunnossa, kun mentiin vain viikkoa ennen. Et se oli hyvä neuvo, että ei kunto ei kerkeä puttua yhtään, kun on niin vähän aikaa. Ja Kinnunenhan tuli toiseksi ja Launella oli 7. Sekin heitti hyvin. Ja Nevala heitti hyvin, mutta sen hylättiin. Se heitti pitkällä, mutta se meni Lappeelle. Se hylättiin ne heitut, se karsintaan. Eikä se päässyt loppukilpailuun. Kaikki oli hyvässä kunnossa, jotka meni siinä loppurotekässä. Joskus käy tuuri. Sitä tarvitaan tuuri. Kyllä. Minkälaisia muistoja sitten itse siitä kilpailusta? Jos sähän teit maailmanennätyksen siinä tempauksessa. Ja nyt tällä jälkeenpäin on helppo sanoa, että se oli melkein tempauksen jälkeen jo sitten selvä peli. Vai teikö punnerruksessakin siinä? Eikö, mä olin harjoitukset, mä olin valtavan hyvä, mä punnerin 102 sarjaa. Niin mä olin valtavan hyvä. Ja me ei vähän tuli kun mäkin sen kanssa kinaakin. Että kun mä sanoin, että mä aloitan 170, että aloita ja sitten sanot 160. Mä alle 165 mä en aloita. Ja mä aloitin siitä, mun onnistui kaikki hyvin. Sitten tempaukset tuli sama juttu, että mun täytyy aloittaa 140. Mä sanoin, en mä semmoisesta aloita. 150, vähintään kun mä teemme 152, kato harjoitan. Puolikyykkyy. Että mä olin ihan hyvässä kunnossa. Ja siellä metsikos nimenomaan vielä. Ja sitten se antoi Jaskalle luvan, saa aloittaa 150. Mä sanoin, että Jaska sitten saa aloittaa noin korkeat. Mä en suotta tässä toiseksi rupeaa jäämään. Ja mä sanoin vielä Mäkiselle, että mä en osta ollenkaan, jos mä saat 150. No sitten se sanoi, että laitetaan se alkupainoksi. Että siinä oli semmoista kinaa jonkun verran, että mä olin hyvässä, todella hyvässä vireessä. Mä tunsin sen nyt aamusti heti, että mä oon tänään kunnossa. Se päivä sattuu vaan harvoin. Niitä ei voi urheiluraa aika montaa tuu semmoista, että on niin valtava hyskunnus. No ensimmäisen työnnön kun työnsin, no se meni aika hyvin sitten. Mut mun rupesi tulemaan, kato se ilmasto varmaan vai kramppeja tai vatsaa. Ja
kun mä olin työntänyt 190 kyllä helposti harjoituksessa. Ja no, kyllä se sitten selvä oli, kun mä sen ensimmäisen sain, mutta ennen toista työntöä rupesi kourimaan tälläin vatsat kramppaa, mutta sain mä sen jotenkin vähän, nykyään sitä olisi hyväksytty, se oli niin huonon näköinen nosto, kun katsoo filmiltä, niin. Mutta silloin hyväksyttiin, kun vapit pystyi pitämään ylhäällä. Niin. Ja no sitten se 390, niin sitten mä Puhti oli jo, minusta piti selvänä, että se voitto on tullut, niin että siitä tuli vähän Puhti pois. Ja sitten tuli kauheat krampit, kun Helmeri Visti oli siellä lääkärin, se pisti niin piikkiä, toistakymmentä piikkiä, semmoisia puuruspiikkiä tähän, kun nämä on ihan kovat, katso, kiveä. Niin se tuli siitä, kun se tuli muillekin, tuli semmoisia samanlaisia krampeja, kun se ohkainen ilma teki sen. Ja sitten oli kilpailujännitys, teki varmaan lisää sitä. Ja join vähän huonosti, joinkin siinä, kun panttasi sitä juomista, vaikka tuli se vanha mieleen, että ei saa juo. Niin olisi tannut enempi varmaan juoda, että ei olisi tullut niitä. Ja mineraalivettä, jotta ettei mitään Coca-Colaa, kun se oli sitä Coca-Colaa, kun se on amerikkalaiset on tietysti sponsoroinut. Ja siinä taisi olla niin, että ennakkoon ainakin Jan Taltz oli se kilpakumppani, ketä niin kuin pidettiin sulle niin kuin kovimpana vastustajana. Ja Taltz sitten jäi kakkoseksi ja taisi olla niin, että tempauksen jälkeen sulla oli 20 kilon ero. Joo, niin oli joo. Taltz itsekin sanoi, että kyllä hän tiesi, että hän pystyi 210 työntämään, vaikka hän se maailman jälkeenpäin sanoi. Että hän vaan sitä ajatteli, että jos hän saa maailmanennätyksen työnnettyä. Minkälaiset oli Suomessa ylipäätään odotukset ennen niitä Meksikon kisoja? Niin kuin, tai miten sä koet, että odottiko suomalaiset sitä, että Kalle tuo kultaa vai tota? Kyllä ainakin tämä Porissa odotti, että se on varma voitto sanoa, että mä nyt ei etukäteen koskaan. Ei sitä tiedä koskaan, kun tulee kaiken näköistä voi tulla, niin ei sitä etukäteen tiedä. Salillakin hyvätty, kyllä sä voit varmasti, mutta se ei koskaan, mikään ei ole niin varmaa kuin epävarmaa. Kasaantuuko siitä itselle sitten paineita sinne vai ootko sä ylipäätään semmoinen ihminen, joka kerää paineita tuommoisesta? No ei mulla oikeastaan paine. Mä tein yleensä sen tuloksen, mitä mä ajattelin, että mä pystyn tekemään. Niin ei paljon heitellyt ne tulokset. En mä jännittänyt sellainen kilpailu. Mä jännitän tätä puhetta enemmän painosta kilpailu. En mä jännittänyt silloin lainkaan, että en mä muista ainakaan. Tuossa yhden kerran oli sellainen, että tuossa Madridissa. En mä tiedä, mistä se johtui, että tuli semmoinen jännitys. Se oli kun lyijypuntikko käveli sinne lavalla, kun se oli semmoinen loiva ylösnousussa lavalla. Kun käveli niitä, niin jalat tuntui painavan. Se oli kipsi löi jotenkin siinä ja mä jäinkin silloin ilman tulosta. No. Joo, mutta se oli ainoa kerta, mutta en mä tiedä, mistä se johtui, että se tuli se kipsi siinä päällä. Ennen niitä Meksikon kisoja, niin siinä oli, siis oliko se niin, että se oli 517,5 kiloa se sun? Joo, Meksikon se oli. Meksikon tulos. Mä tein Helsingissä 522,5 ennen se maailman. Joo, se oli 500, elokuussa oli se 522,5 kiloa. Ja lokakuussa taisi olla joo, 19. päivä 10. oli sitten tämä olympialaiset. Ja kuitenkin siinä oli samana vuonna kesäkuussa, niin silloin rikoit 500 kilon rajan yhteistuloksessa, jos mulla on tilasto pitää paikkaansa. Muistatko, että joo, oli näin? Joo, että mä tein sen, mutta joo. Oliko niin se maailmalas? Sitä kun mä yritin maailmanennätystä vielä, mä silloin sain katoa yrittää vaikka kuinka kertaa maailmanennätystä. Ettei niin kuin nykyään ole eri säännöt. Joo.
jos aloitti suoraan, mä nyt kerron tästä, jos aloitti suoraan maailmanennätyksessä, etenpäs vaikka kuinka kertaa. Mutta mä tein tuloksen, mä muistan 150. Sitten mä yritin, en mä muista mikä, se olisi 153 vai? Kolme kertaa se meni hiljaa ylitti. Mutta sitten tuli kumminkin se yhteistulos se 500 loppujen lopuksi. Eli... Mä en muista enää, mikä sarja se oli. Sehän on aika huikea kehitys siinä, että jos kesäkuussa tekee 500 kilon yhteistuloksen, mikä sekin on niin kuin, että jos maailmanennätys oli joku 512 tai mitä se nyt olikaan silloin, niin, että jos kesäkuussa tekee 500 kilon yhteistuloksen ja sitten lokakuussa tai elokuussa tekee sitten 522,5 kiloa, niin siinä on huikea kehitys tullut. Niin, mutta sitten mä olin kyllä ihan hyvässä kunnossa, mutta aina se, kun mä tein harjoittelusvirheen, mä itse jälkeenpäin ajatellut. Mä otin jalkoin liian paljon ja ne oli hitaat. Mun meni aina ylitti. Mä muistan Tampereellakin, mä yritin maailmanennätystä Pyrinön kisoissa. Sielläkin meni samalla ylitti. Mä olin kyllä hyvässä kunnossa tempauksessa ja punnerustyöntö ei muu koskaan ollut. Mä, se opetettiin, nyt mä sanon siitä, kun se väärin opetettiin. Kun se, mä nostin ensiksi saksiin, niin mä verin niin kuin tälleen taakse. Jos mä vedin täysillä, niin mä kaduin taakse. Et mun täytyy varoa vähän sitä vetoa, kun se oli väärä. Kato, se Virtanen opetti silloin. Niin saksityylis oli vähän eri, että sitä vedettiin niin kuin tällainen taaksepäin, kun siinä saksi tehtiin. Niin sitä ei saanut pois. Jollain pienellä painolla se sai pois, mutta kun yritti niitä lähes ennätyksiä, niin aina tuli se virhe. Ja sit mä otin, mun täytyy sanoa, että mä otin liikaa jalkakyykkyä, niin sen takia jalat oli hitaat ja selkä oli nopea. Et olisi tarvinnut taas selkävetoja, että olisi tasapainos jalka ja selät. Ja vähempi jalkakyykkyä. Olihan mulla hyvät jalkavoimat aina, että en mä jäänyt kertaan kyykkyyn huutamaan apua sinne. Että sain mä 82 250 viiden sarjan kyykystä, niin kyllä se riitti ihan, että mun olisi pitänyt 82 työntää enemmän kuin 190. Mutta se oli just, kun siinä oli se virhe. Ja samalla tempauksessa mulle se tuli tempaunkin sen, niin se vähän sitä virhettä, että se meni ylitte. Mutta tankot ei onneksi pyörinyt niin hyvin. Silloin nykyisiä tankoja, kun se pyörii hyvin, se menee väkisin yli, kun se pyörähtää niin hyvin, mutta ne oli vähän huonoja. Mä en muista, kun voimalotalo oli, kun kerran viikossa alasinulppo teki tankoja sinne, niin kerran viikossa ne katkesi tai ne oli ihan vääriä. Ja ne ei pyörinyt mitään, tuli rannevoimakki, rotti ranteisi vähän. Ne oli niin itse tehtyjä välineitä silloin. Vai oliko silloin niin kuin kaupasta ostettavia se, välineitä se siinä? Alasenurppu teki, se oli lähellä sitä voimaa, että oli semmoinen sorvausliike ja se teki niitä tankoja. Mutta se oli vedetty vaan, ettei se ollut krominettiliterästä, mitä nyt metalliseus nykyään on, en mä tiedäkään. Mutta juu, ne oli vähän, semmoisia oli itse tehtyjä paljon, että monessa paikka oli itse tehty ja sorvattu vaan semmoinen. Ja nyt kun sanoit noista, että oli niitä ylimääräisiä yrityksiä, sai olla, niin eikö se ollut niin, että siellä olympialaisissakin teit maailmanennätyksen ylimääräisellä? Ei, kun se oli... Vai oliko se ihan... Se oli kolmas nosto. Se oli kolmas nosto. Kailo Jaskahan yritti neljä... Sehän yritti maailmanennätyksen. Ai niin, se mä varmaan sekoitan siihen. Joo, se otti neljännen yrityksen vies, että juu, se yritti rikkoa minun maailmanennätyksen. Ja työnnöskin se yritti. Pojat teki, Jaskalla oli vähän jalkavoimat, ei ollut oikein hyvä, mutta Jounilla oli. Mä muistan toki olympialaisissa otti se maailmanennätys silloin, niin maailmanennätys painoi rinnalle työnnössä. Mutta eihän se ylöstyöntö ollut kuin hiukan. Se otti, sanoi, että kivaa mennä sinne. Kaikki kattoo, kun viimeisen. Joo, mutta veti, kyllä se rinnalla sai sen, mutta ei ylös. Kun mä muistan semmoseen Hokan Mikon, sä et siitä, se oli kuudessa seiskassa. No, nimi on tuttu.
kyllä se oli noin seuraava mestaruus, se kävi, mutta ei se ihan huippu ollut, mutta se sai maailmanennätysseuran aina rinnalle, kun silloin pikkukengekki ja se otti sen viimitteeksi maailmanennätyspyysikata. Se sai sen rinnalle, mutta ei ylös. Se oli mukava kävellä pikkukengät jalassa ja silloin joku valmentaja, niin siellä oli semmoinen vanha kassi ja se. Mä katsoin jos että mitä siellä on, kato, kaikki kiinnostui, kun se oli niin hyvä, kato, se rinnalotossa, niin silloin oli 4 pulloa viinaa. Ja sitten ne rupes, kilpailut oli ohitte, ne rupes ryyppäämään. Se oli semmoinen valmentaja. Niin kato, tässä oli ennen semmoinenkin juttu, kun ennen viimeistä, mä en tehnyt, mutta Anttilan pojille kyllä se ohje, että täytyy ottaa puolella siltä viinaa, että saa sen työnnön sitten kaikki irti tästä. Kisan aikana? Niin. Vähäinen työntöön tuon verran, niin kuin niillä oli aina se pullo viinaa mukana, niin kuin sitä palautusjuomaa. Niin se sanoi, no Antti oli aika hyvä työn tämän kanssa, että sä et semmoista muista. En. Se oli Teulan mestari ja Teulan parhaat nostajia. Niin, ja tuo oli kauheat lihakset sillä keinoin. Niin kun sä olit aika hyvä, no tietysti hyvä niin kuin tempaus kaikissa lajeissa, mutta toi punnerus varsinkin, kun itse ei ole ikinä kilpaillut punnerruksessa, niin toi 180 kiloa, niin sehän kuulostaa ja onkin niin kuin hirveä rauta. Että miten sitä punnerrusta harjoiteltiin silloin? Mulla oli semmoinen tuuri. Mä opin sen rytmin, sen vippauksen siinä. Sen vartalo, kun mulla oli vatsalihaksi, otettiin paljon. Kun meillä oli kaiken näköisiä kilpailuveleksi keskenä vatsalihaksenuttuja, leuvanvetoja ja semmoisia. Aina kun ei niin mitään muuta ollut, kun me muutettiin eri, ei siinä pienessä paikassa, kun me asuttiin siinä rannassa. Meillä oli kaksi. Semmoinen 1,5 kerroksen, vaikka siellä vintis oli, missä me nukuttiin, niin katossa renkaat ja vedettiin leukaa ja kaikki. Ja tuo kapu veti jopa kahdella sormella ja yhden leukaa katon. Niin meillä oli kaikki, ja vatsalihaksi ja kyykky, mä muistan kun tulitikkoaski pistettiin, että kyykky, että kuinka monta kertaa. Niin kapulla oli perinnon 20 000 kertaa, kun se konttasi sen trappuun talas, kun se pääsi enää kävelemään. Ja joka kerta täytyi se tikkuaskiin käydä takapuoli. Ja terästä, se oli niin varmaan kuin niinku 20 kilometriä oli sivassa. Kaikki tämmöisiä kilpailuja oli sitten aina ja pullo oli käymässä pitkälle tuonne, että vartalo suorana. Niin että se vaatii vatsalihaksiin. Niin. Mä sit, kun toiset pelas korttia ja poltti tupakkaa ja ryyppäs siinä, kun meillä oli kylän porukkaa siellä myös, niin muuta kylän porukkaa, niin mä nostin, meillä oli painot siellä, niin mä opin siinä sen semmoisen vaurin, semmoisen vartalovippauksen. Ja se olikin hyvä. Ensin alkuun se hylättiin, mutta sitten kaikki rupesivat, kun näkivät, niin kun siitä sai vaurin, kato, hyvä vauri ja hyvä rytmi oli. Ei mun polvista. Eikö kun olen katsonut jälkeen, ei polvissa ollut vippausta, niin kuin sitten näin jollain taltsilla tuli kauhean vippaus, ne hyväksyi Venäjällä melkein raakan työn niin punnerukseksi. Ja Posse Johanssonikin oli sitä polvipotkua. Niin mun kävi niin kuin suorassa jalat, ettei tullut sitä potkua semmoista polvista, vaan vartalolla otti sen kovan vauhdin kaarilla, niin kuin jousipyssy olisi ollut. Niin, se on aika hurjaa, kun katsoo niitä vanhoja videoita, niin siinä tosiaan polvet pysyy suorana, mutta sitten jos katsoo, että tangon liikettä, niin tanko saattaa käydä sen 10 senttiä alempana ja sitten se lähtee ylöspäin. Joo, että siitä on sellainen edestautettu kuvia, kun ei päänä, mutta niin paljon jollain ei mulla taipunut niin paljon selkeä. Kaukolla oli vähän semmoinen jäykkä, sen ei taipunut selkeä, kun se oli jäykkä. Mä en muistanko. Me siellä vintissä tehtiin keinustuolen liiket sillä lailla, polvilta pudotettiin ja selkäkaareille. Kauko pudotti sitten, se löi suoraan nenässä, kun se selkä oli suora.
Ja meillä oli se löi nenässä, leviski vähän. Ja valitti nenä. Et sen takia kauma punnerus ei ollut niin hyvä, vaikka sillä oli voimaa oli paljon. Mutta... Ja tuo, kun sanoit, että oli niitä kaikkia kilpailuja, muun muassa niitä leuanvetokilpailuita, niin, muistan, että olet maininnut varmaan useampaankin kertaan, että isäs oli aika lailla aikamoinen voimamies, kylän seppä ja veteli kanssa leukoja vähän miten vaan. Että... Se tuli, kato, kun me tultiin aika nuoriin silloin ja se tuli pajasta ja se näki, kun meillä oli leipä, kato, se oli tehnyt renkaat, missä oli sitten seipäät ja se renkaasta näki, että ei me saatu erehtyä vielä. Ja... Se tuli ja Jumman kato sen veti, sanoi, että tällä ei pitää, että ei tarvitse tehdä tällä ei vaan. Mut kato, kun kahta vuoroa teki, sepä Aaströmin ja se tuli oma pajo. Kahta vuoroa teki, sillä oli kauheat sormi vaan, kun päivät päästä päähän. Kato, silloin oli 6 päivää vielä. Se oli ainoa sunnuntai, kun se huilas. Niin kahta vuoroa teki, kato, 16 tuntia. Ja sitten vielä yökki taisi tehdä sen, kun 12 lasta tehtiin. Kyllä. Ja, ilmeisesti sitten kuitenkin niin kun kannustettiin urheileen sitten kotonakin, vai, oliko se sitä vaan, että saadaan mukulat kämpästä pihalle, vai, minkälaista se oli niin kun kotiväen puolesta sitten kannustus siinä urheiluhommassa? No. Äiti kielsi, että älkää tuommoisia painoja nostaa. Kyllä se vähän kielteli. Sitä painostus kielsi, että älkää tuommoisia painoja. Mutta isä teki kaiken, se teki rattaita ja rekiä. Ja silloin semmoinen höylähuone. Se teki minun, kun mä kävin yksinä, sit, kun kauko oli sitten Tampereella, niin teki minun varten semmoinen kopin, että sen mahtui juuri nostamaan. Ja se höylää siinä ja mä käskin aina katsoa, kun mä sain enemmän. Mä sitten katsoin vähän, kun mä sanoin, ei hän ymmärrä mitään painosta. Ja mä sitten ei tarvitsekaan. Se riitti, kun se seisoi siinä vieressä ja katteli, että milloin mä nostan. Niin mä sain paljon enemmän nostettua, kun se tuli katsoa, mutta se koi, että mä olisin yksin nostanut. Mä tein sillä jonkun aikaa. Jouduin tekemään, kun kauko oli se Tampereella. Ja Kari ei oikeastaan vielä nostellutkaan silloin, kun mä olin sen niin kuin... Kun mä olin koulupoika silloin ja ammattikoulupoika, niin Kari aloitti sitten vasta myöhemmin. Se on 5 vuotta kato nuorempi, niin näki, kun mä pärjätään, niin sekin rupesi nostelemaan. Ja Kapukin alkoi jälleen, Kalervo ja Lauri alkoi. Laurikin voitti Suomen B-mestaruuden ja ne alkoi jälkeen sitten nostaa, vaikka ne oli vanhempia niin kuin me. Että sillä se... Vaikka kyllä ne koton nosteli muuten, mutta ne innostui siitä, kun näki, että pärjää. Tuommoinenkin kiinnitti huomioon siinä sun kirjassa, kun mainitit, että oli tämmöinen Paavo Komi-niminen professori tuo Jyväskylässä, mikä on niin kuin ihan käsittääkseni on niin kuin maailmalla hyvin arvostettu tämmöinen liikuntatieteen professori, ja se oli kehittänyt tämmöisen voimakoneen tai tämmöisen laitteen, millä harjoiteltiin, niin, se, siinä ilmeisesti justiin tämmöistä niin kuin jarrutettiin liikettä. Joo, se oli eksenttinen, alaspäin. Joo. Se kone painoi heti, kun lähti vettää ylöspäin, niin se rupesi painaa alaspäin. Joo, mun kehittyi voimat, mutta mä sitä piti jo 3 kertaa tehdä, mutta se oli liikaa, se on virhe. Kyllä siitä voima kehittyi hirmuisesti. Voimat, keitko siinä voi pystyä ottaa niin kuin selkää ja punnerusta ja tuo jalkakyykky. Mutta siinä tulee, mä huomasin, rytmi sekos sitten, vaikka oli voimaa. Sen takia mun rupesi tulemaan niitä revähtymiä paljon. Se on niin kuin väärän suuntainen liike minusta. Ja mäkin liikaa otin, että jälkeenpäin mä jossain näin, että kerran viikossa korkeintaan voi ottaa, koska se sevottaa sen nostorytmiin, vaikka siinä voimaa tulee, kun sitä jarrutus tekee. Niin, painonnostossakin
voima on tärkeässä roolissa, mutta että siinä on paljon muutakin sitten. Joo, sen täytyy se rytmitys olla. Nyt mä oon huomannut näillä, niin kuin mäkin tein jalkuussa virheen, että ne nostaa liian paljon apuliikkeitä. Tai miksi se nykyään sanotaan, harjoitteita. Mm. Että pitää tehdä niitä olympianostoja. Mä oon sitä mieltä 65%-70%. Ja sen, ne apuliikkeet vaan, jos on heikko kohta, niin sitä reenataan. Et sillä se kehittyy, kun sä otat sitä tempausta työntöä. Mutta kenen pää kestää, toisille ei kestä sitä, että nostelisi niitä paljon. Mutta se pitää, että se hyvä rytmi, niin kun nykyään kun tanko pyörii hyvin, niin se täytyy olla just niin hyvä se liikerata. Ei saa olla pienentäkään virhettä, kun se menee jo sit ylittää tai jotain vastaavaa. Et mä luulen, että suomalaisilla painostajilla on se virhe just, että reinaa liian. Mä katsoin sen nykäisen, kun se sitä ylös työntää, telineitä työntää. Sen täytyy ottaa minusta rinnalle ja sen jälkeen vasta työntää ylös. Ja jättäen, me Manun kanssa puhuttiin sitten tästä, uskon, että oli telineitä, ettei oteta liian paljon niistä telineistä. Et huomasin, että ei pysty nostamaan niin hyvin sit, kun tekee vaan niin tapuli, kun ne on helpomman tuntu, siis kun pystyy tekemään sarjaa. Ja ihminen on semmoinen, että se vähän mukautuu tommoseen helppoon ja sitten tulokset ei nouse. No kun sä oot kuitenkin käsittääkseni seuraat ylipäätään urheilua, mutta sitten niin kuin painonnostoakin, nykymeininkiä ja sitä, että nykynostajia, ja, tai seuraako? Kyllä niin mä seuraan aina kilpailu, kun aina näin. Mä käyn katsomassa nyt hetken aikaa. Tuolla on joku käskiään tuo kuntosali, kun sen tulee jotain nostajia. Katso sä näin nostajas vähän. Minkälainen mielikuva sulla on tämän hetken suomalaisen painonnoston tilasta tai suomalaisista painonnostajista? No siinä on niitä naisia aika hyviäkin, katsoin muutama. Mutta uskallanko mä sanoa, että tuosta vuodesta. Kato, minusta on olkapäässä niin jäykkä, ettei sit mitään huippunostajaa. Jos on sitä voimanostoa tehnyt, niin se on olkapäät jäykistönyt ja se työntää aina hyvän tuonne eteen. Että se on vaikea muuttaa, kun jos on tehnyt sitä. Ja sen takia mä penkkipunnerusta ei, Manu oli voimanoston jälkeen, mutta silloin kun nosteltiin, niin ei penkkipunnerusta otettu ainoastaan istuvalta. Tai venosta. Nykyään ne ottaa sitä penkkiä ja se jäykistää nämä olkapäät. Silloin tempaus jää hiukan aina, hiukan vaille tuosta. Nämä lihakset kumminkin, ne tulee semmoisesti jäykäksi siihen, että kun on ottanut tämmöistä liikettä. Vaikka että väärin liikkeet ottaa jonkun verran ja ei ota niin paljon niitä apuliikkeitä. Säkin, jos sä oot valmentaja, niin muista katsoa se, ettei ne ota liikaa, että ottaa niitä puhtaita olympianostoja. Keskittyy siihen nostoon, tekeekö nostoon. Ja niitä ei tarvitse paljon, ja sitä aloittaa aina, kumpi on huonompi. Sulla ei työnnä parempi, eikö ole? Joo. Niin, aloititko sä työnnästä reenit vai? Kyllä mä yleensä tempasin ensin kuin. Joo, mutta se kumma, että sulla olisi työntä, niin hyvä. Kato, kun se kehittyy, sä tiedät sen, että se laji kehittyy, mistä aloittaa. Koska silloin kaikki energia, kun sä menet salille, niin se kehittyy. Mä huomasin sen, että Avellaanikin oli taipumus aloittaa monta kertaa, että sä aloittaa työnnöstä eteen, reenaan. Ja sen takia se oli hyvä se työntö. Ja punnerusta ei olisi harjoitellut minua. Sitten vasta, kun se jäi pois, se tempaus. Sitten se Moskovasta oli pronssille se vaan. Niin, silloin oli kyllä tempaus ja työntö. Mähän voitin Heinolla sen, vaikka se teki maailmanennätyksen tempauksessa työnnössä. Kun se oli punnerus niin huono, niin mä voitin sen. Se oli karsinnat, en mä muista mihin oli karsinnat silloin. Niin, ja Jaskakin oli vähän laiska, kun se oli se huono, se vähän se punnus. Se aloitti mielellästä tempauksesta työnnöstä. Niin silloin, jos ei aloittanut punnerusta. Mä aloitin yleensä paljon punnerusta, just sen takia se mulla oli hyvä. Tietysti, kun se on lämpilaji, niin siitä aloittaa.
No milläs mielin sä katsot nykypäivän näitä maailmahuippuja? Kyllä ne on tosi hyviä kyllä. Ja siinä näkee just kun niillä on niin se hyvä se nostorytmi ja se liikerata on, niin se on ihan huippuun kehitetty. Onko se sitten semmoinen, tai mikä on semmoinen asia, mikä sitten erottaa ne maailmahuiput sun mielestä meistä suomalaisista, tai missä me jäädään niistä maailmahuipuista jälkeen? Mä, en mä tiedä, että mä tuo Pietarissa katselin, missä oli maailman huippuporukka, oli se yhdessä, nyt kun mä olin viimitteeksi. Niin ne otti niin Turun pianostoja ja kaikki katsottiin tarkkaan. Ja sitten siellä tehdään joka kerta se lihashuolto, joka harjoituksen jälkeen se koko. Ja en mä tiedä sitä ruokavalio niillä oli, mutta oliko se niin, että Suomessa melkein paremmin ruokaa. Että sen perusteella, kun niillä oli niin se hyvä se lihasuolto. Ei ja heitetty sen, vaan kassia olalle ja lähdetty kotiin. Eikö sitten ne verrytteli, loppuverrytteli teki ja sitten teki hyppyjä kaikki sen jälkeen vielä ja venutteluja. Kun jossain mä näin, että ei saisi venutella, että semmoisen ohjeen, mutta onko se suomalaisten joku, että ei saisi venutella. Niin kyllä tuossa painonnostossakin nyt aika paljon liikkuvuutta tarvitsee. No siinä täytyisi, mulla oli vähän jäykkää se, kun vähän laiskistu, kato siinä vanhemmiten laiskistu ei mennä. Mutta siinä täytyy tehdä se loppuvenottelu ja verottelu, vaikka se olisi lyhempi semmoinen palautus ja venyttelykin vielä. No sitten täytyy kyllä vielä kysyä tuosta niin kuin ylipäätään näistä porilaisista nostajista se, että jotenkin musta tuntuu, että Porissa on oltu aina tosi hyviä tempaajia. Että jos siellä on sinä ja tota, veljesi ja Lindroosin Manu ja tota, Lahdenranta ja tota, sitten Lehtikankaan Jukka ja tota, nyt sitten niin kuin uudemmista nostajista niin kuin Lehtikankaan Kimmokin oli huomattavasti parempi tempaaja kuin työntäjä ja tota, ja no, Talasterän Suvikin on varmasti niin kuin suhteessa paljon parempi tempaa kuin työntää. Ja tota, että täältä tulee niin kuin hyviä tempaajia, niin mistä se johtuu? Mutta se on, mä se Kimmostakin puhut, kun mä kattelin se harjoitus. Se teki sitä tempausta paljon just, se aloitti siitä tempauksessa. Ja silloin se, ja ne osattiin neuvoa ne apuliikkeet, mitä pitää tehdä, kun nähtiin, että puuttuu. Meillä oli paljon sitä, en mä tiedä onko nykyään sitä loppuvetoa, treenattiin, että se tuossa polvi alapuolelta. Sitä vetoa meillä oli paljon Manunkin, kun mä Manun kanssa treenasin ja Kimmokin veti paljon. Ja Jukan mä en silloin, kun mä olin silloin eri urheilijoissa, kun mä olin jääkiekossa ja jalkapallossa valmentaja, niin mä en sitä Jukan juttua nähnytkään, mutta niin kuin Lutti, sen ympäkin se paljon veti niitä vetoja, sitten korkeita vetoja, semmoisia tempauksia just nimenomaan. Että ehkä täällä osattiin neuvossa, millä täytyy sitä harjoitusta tempausta. Eikä keskitytty siihen työntöjuttuun niin paljon. Ja täältä Poristahan on sitten toinenkin olympiamitalisti painonnostosta, Grönmanin Jone. Niin tota, oliko sä jollain tavalla Jounin valmennuksessa tai taustajoukoissa mukana? Mä olin sen kanssa valmennus, kun Jouni ei uskonut, Jouni olisi voittanut varmaan olympiakohtaa. Mä olen 100 varmaan, mutta vietävä sen täytyy 135 tempoissa. Kolmen sarjan täytyy vettää tuosta riipuksesta. Ja mä sanoin, että älä vedä ykkösiä, kato, kun sitten kun pisti hilkun tai vitosellissä ei saanut mihinkään, koska se oli... Se oli hirasta, mutta kauheat voimat oli. Et jos se olisi vetänyt semmoisia ykkösiä vaan eikä jauhannut niin paljon, kun ne sen päähän mennyt, kun se oli oppinut sen, että nämä täytyy nostaa, niin tuo, ei sitä voi. Mä sen harjoituksessa, kun se tempasi 150 harjoituksessa ja työnsi 183. Minusta oli, ja se paino vaan 6,9, että silloin oli 6,7,5. Että Pirus olisi pitänyt, ja maailmanmestaruus vähintään, se oli joku Kiinan maailmanmestaruus kilpailu, kun se veti ne oli yli maailmanmestaruus minusta siihen aikaan. Ja se oli, ne oli vielä aika helppoja, että se oli niin kauheassa kunnossa. Mutta sitten hieroja sanoi mulle, tämä Lindholm, joka minunkin hieroi, niin se hiero Jouniin.
kun Jouni oli saanut ilmaiset hierontat painonnostelijat liitosta, niin ei se antanut kuin sen Laurille. Kun sanoi, että ei se tarvitse, niin kun hänellä ei ole lapsia, ei se tarvitse niitä rahoja, niin Lindholm lopetti hieromiseen. Ei hän hierokka sitä ollenkaan. No, se oli tärkeä se hiero. Ja Luttinenkin kävi vielä pyytämässä Lauria, kun sä tiesit, että Lauri on hyvä hiero, kun se oli Luttistakin hieronnut. Että tulny hiero. Että hän maksaa mitään vaan. Hän ei tule, kun se oli saanut sen rahan, niin se ei anta, se piti itselläs Jounisen. Se oli sitten Sirpa sanoi sen vaimo mulle, että Jouni makkaa sen sohvalla vaan tai sänkyskummassa, niin tönkkönä suorassa, ihan kankea se on, katoa jäykkä. Ja, no ei kun ei sitä hierottu sitten, mitä se tulokset nousi silloin, kun Lauri hieroi niin hyvin. Kun ne hierottu, niin lihakset jäykistyy sillä lailla, kun se osasi. Se katoi hiero 2-3 tuntia aina, kun se kerralla. Joo. Mutta sitten seuraava päivän vasta meni harjoituksiin, ettei saman päivällä hiero, niin seuraavan päivän löysä harjoituksen voi ottaa, mutta se vähän Lindholmikin vähän neuvoi siinä, että silläkin oli harjoitus tai semmoista, en mä tiedä mistään oli, se oli perillä ja se sanoi aina, että mulle ei tullut vammoja yhtään kuin se hiero, mutta se kun se kuoli, kato siinä pojissa, kun se Jouni jo loppui se hiero, niin se kuoli aika pian sen jälkeen, niin en mä tiedä mistä, mutta se tiesi aina, että millaisessa kunnossa on lihakset, kuin paljon pitää hiora ja kuin lujaa. Ja se oli niin taitava siinä. Se oli hiero Rautakalliopekkaa ketolla, parhaita porilaisia melkein, ja sitä jousiampuja, mikä se oli, pronssi. Mä unohdin sen nimen. Mutta se voitti minusta pronssia kumminkin, se jousiampuja. Laasonen. Niin sit se hiero. Luttista ja tietysti Löhmanni hiero juu, ja kun se Löhmanni teki sen tempunkin sille vielä, niin sitten se hiero Avellaanikin joskus, kun Avellaan oli vähän aikaa Porissa, niin Avellaan on ennätys vissiin seuraavaksi. Siihen hiero näitä kaikki polkupyöräilijöitä tai kilpapyöräilijöitä, miksi niitä jos sanotaan, niin kaikki porilaisia parhaat se hiero. Kun ne tiesi, että se on valtava hyvä. Ei, mä en ole tavannut sen niin hyvää hieroja kuin se on. Se oli tosi hyvä. Ja venäläinen hiero, tämä sama kaveri hiero kaukoo ja minne, mutta ei hiero kailaryppyä. Kun me maksettiin vähän, niin se tuli mielellä hiero ja kysyi aina, että hiero. Ja silloin oli se sama. Mä kysyin siltä, mä en muista, kun sompat heliski se hiero minuun. Että millaista on lihaks, sanoin, että se näytti näin ja hiljaa ja tuo hyvä. Se osasi niin hyvin se hieroa, että eikä liikaa hieronut. Että jos se hierotaan liikaa, niin pehmenee lihakset. Että se täytyy osata se hieroin. Ja niillä on vähän, joka hieroilla on vähän oma tapas, niin kuin jokaisella hureille on vähän omia tapoja. Että se, mulle sattui vaan se hyvä. Hyvä hiero, ja siinäkin kävi niin kuin on tuuri. Jaska sanoo, että ei hän tarvitse hieroa, kun hän on, mutta se, että hänen on lihakset semmoiset pehmeät muutenkin, mutta se on sen palautumisen takia hyvä, kun se sieltä lähtee ne kuona-aineet pois, ja saa uutta virtaa lihaksista. Mä nykyisin tiedä, millä hierotaan. Et sä varmaan paremmin tietää, että hierotaanko niitä. No kyllä se varmaan aika yksilöllistä on, että ketä hierotaan minkäkin verran, mutta että se on aika lailla sitten varmaan ihan omassa hallussa, no, että onko sitten osa käy ja osa ei. Kyllä Jouni ainakin, sen mä tiedän, että sillä oli hieroja, mutta Jaska sanoi, että ei hänen tarvitse hieroa. Ja Kinnusen Tapsan tiedät. Joo, Tapsahan mua valmensikin vähän aikaa. Joo. Sekin sanoi, että kyllä siinä täytyy olla hieroja. Että se on nyt vieläkin vanhoina päivinä aika kovia nostoja. Täytyy sanoa, että kyllä tätä täytyy hattua nostaa, kun katsoo Tapsan nostoja vielä, että yli 60-vuotiaana kanssa pystyy tuommoista kovia rautoja liikuttaa, mitä ei välttämättä tuolla niin kuin yleisessä sarjassakaan liikutella. Mm. Että
Kyllähän se on kovaa, kovaa mikä homma. Se nosti tämä 50 ja 80. Mä valmensin silloin Tapsaa, kun Tapsa oli meillä yhdessä syötäkin. Ja sitten tuli Tuomistaaimo. Tiedätkö sä Tuomistaaimo? Tuomistaaimo, eikö hän ollut tota, vähän pienemmissä sarjoissa nosti? Se oli viides, se oli kääpiä. Se oli tuo, se oli sormet vaan niin lyhkäiset, että se oli yli, ajatteliko, yli 200 jalkakyyn, 4 kertaa oman painon yli. Silloin oli vahvat jalat. Ja maasta nostakin oli ainoa täytty hiinoa, kun se oli lyhkäinen. Mä kerron siitä hyvän tarinan, kun se oli sitten huippukunnos jo tempassa 90 ja työn 120. Sitten ei se tullutkaan, kun sovittiin, että tulee, kun se asui merikarvoilla. Ja että hän tulee Poriin, kun se oli meillä, sekin oli meillä hyvältä. Ja mä en mitään, missä ei soittanut, ei mitään. Ja Sitten mä näin monen kuukauden päästä, missä lopetit, kun sä piti Puolan maaotteluun mennä, eikä se sitten sanottiin, että Aimo Tuuk, se oli mennyt Taimaan ja se oli morsin sieltä. Hän meni sinne, kato, ja oli just ennätys, kun mä sanoin, että miksi kun sä oli ihan huippukunnossa. No kun se kiinnosti ne morsin, että se on nyky ensimmäinen vaimo, ja nyt on toinen, niin se on Taimaasta ihan. Mä kävin niitä katsomassa ulkoa. Juu, että tämä Aimokin oli, sai se voimannostas pronssiin muista, että maailmanmestaruuskilpailussa. Mut voitti se monta Suomen mestaruutta. Mut niitä ei lasketa. Niin. Juu, silloin se oli hyvä kato, ja se olisi varmaan pärjännyt viideskakko sen hyvin sen kato, mutta kun se kiinnosti, että naiset rupeaa kiinnostaa enemmän. Me oltiin tuossa kerrostalla, se oli Luttinen ja Kauko asui täällä silloin. Ja tuo, se oli muutama, Linnus ja Manukin se oli. Sitten se oli aika pyönnäs ja tuo, se oli ne lankapuhelimet. Ja nyt täytyy taksi soittaa tämmöinen. Se makas siellä ja käänsi 1, 2, 3. Luttinen meni sanomaan, että ei sillä lailla soitettaksi. Sitten Luttinen pääsi siihen taksiin. Se oli ihan valmi, mutta muisti vähän 1. Sä oot ollut monen huippunostajankin valmennuksessa mukana ja sitten tosiaan siellä jääkiekkopuolella Porin Ässissä. Ja oliko se Porin pallotoverit vai? Joo, vai? Se oli pallotoverit. Sitten se Jätsis oli yhden vuoden. Joo. Sitten mä lopetin. Vietävä, kun sovittiin, että joka vuosi lisätään harjoitusta. Niin pallovalmentaja se Lundeinen katsoi, että eikö nyt eikö muukki tehdä samalla kuin muukki seurat. Nämä SM-seurat. Me jäätiin Malinin Matti, joka veti juoksuun ja vetoja. Ja mulla oli se painonnosto ja venyttely. Sitten jääkiekkoharjoitus oli tietysti erikseen. Ja eikö jää kuin jalkapalloharjoitus oli erikseen, mutta sitten mä lopetin. Kun sovittiin, että kun hän sanoi, että lentokoneella mennään Keski-Eurooppaan noihin isoihin peleihin. Mä sanoin, ne pelit jää, jos ei kerran reenata. Kato, kun jalkapallo oli sellainen mielessä luistaa. Mä kysyin, kun Puustinen oli maaottelu ja Sulonen maaottelupelaajia rupesi olemaan, niin haluatteko te? Ja haluaa, kun ne. Sitten oli Läntinen semmoinen, joka oli sähdyski paljon valoin, sitten se oli siinä, mun kanssa siinä. Läntinen kyllä halunnut, kun Lunkka kiesi, että se päävalmentaja kiesi, että ei saa käydä harjoituksia. Jos ruvetaan vähentää harjoitusta, kun piti joka vuosi nostaa, kun sillä se pitää mennä hiukan lisätään harjoitusta. Ja pelaajat halusivat välttämättä, samalla ei jatketaan. Mutta ei kun, se on, siellä on eri, jotain joukkueurheilussa täytyy kaiken syyttää kaikkia asioita. Miten sä näet, kun sä oot ollut tuollain pääsarjatasolla valmentamassa fysiikkavalmentajana tai näin, ja Elina Gustafssonkin taisi olla, että joo, olet häntäkin oli, valmentanut joo, ja näin. Joo, oli nyrkkeilyvalmennustit. Voimaharjoitusti oli ja Matti veti sillekin sitä juoksuharjoitusta. Ja, juu, oli se. Joo.
Miten sä näet tämmöisen niin kuin muille lajeille fysiikkavalmennuksen, niin kuin, minkälaisia, tai miten sä näet, että nykyään esimerkiksi harjoitellaan sitä tota fysiikkatreeniä vaikka nyt muissa lajeissa, tai minkälaisia ajatuksia siitä? No kyllä voimaa täytyy, kaikissa urheilussa on voimaa. Kun sakin pelaaja kierretään painojen kanssa, niin kato vaikka siniiliä pientä nappalaa prostetaan, niin täytyy, tuo Gustafsson, niin mä näin heti, että kun se näiti jo kysyi, että tuleeko siitä nyrkkeilijää. Se oli niin kuin vähän niin kuin mies, vähän sen oloinen kato, niin, ja näki, että se löi lujaa. Ja sitten se oppi nopeasti, kun se oli itse. Se oli pelannut jalkapalloa ja juossut. Niin sillä oli pohjakuntakin vielä hyvä. Ja sitä voima, niitä painojen kanssa lyöntejä ja monipuolista oli sitä painoa, mutta ei maksimi otettu paljon, että semmoista maksimiharjoitusta ei ole paljon, oli sitä jonkun verran, mutta pääasiassa pitempiä sarjoja. Sama jääkiekko, kun se oli, ettei siinä ollut niin, ja jalkapallossa, ettei ollut niin kuin maksimi, vaan oli niitä ja vähän niin kuin lajinomaisia liikkeitä tehtiin painojen kanssa. Että se täytyy katsoa, että ne on lajinomaisia liikkeitä, mitä tarvitaan. Pääasiassa voimaa, niin kuin jalkapallossa täytyy olla, kun potku, niin täytyy niitä heilahdusliikkeitäkin olla semmoisia, että pystyy potkaisemaan lujaa. Tietysti selkeä vatsa ja selkeä on tärkeä joka urheilulaji, että ne on tietysti jalat pitää olla. Mutta niin kuin tuossa palloilla se ei kere niin kauheasti, ainoa jos repii tukasta, niin mä kerrosin, katso kun Mannisen Japi oli maaottelupela, Jarmo Mannin, oletko sä kuullut? Joo, nimi on tuttu myös. Niin kato, sanoi, että hän meni siihen päähän puskuun, kato, niin hän otti kaveri ihokarvoissa kiinni, kun se hyppäsi. Sen kiinni huusi, mitä sä? Ja sitten, mä muistan, kun oli tämä peli, kun Virtan oli, se oli erittäin hyvä, Virtan, sekin pelasi englanniksi asti, se kävi pelaamassa ja tuo. Se löi palleeseen, se huusi pelaa, tuo löi häntä, tuo. Sano, että täytyy katsoa sellainen paikka, missä lyö, ettei tuomari ole. Semmoisista tarvitaan voimaa. Tuo löi häntä, etteikö sä näe? No, mites sitten, jos rupeaa miettimään niin kuin vähän jotenkin tuonne tulevaisuuteen, että jos nyt sattuisi olemaan jotain nuoria painonnostajia kuuntelee tätä podcastia, niin mitä sä niin kuin niille haluaisit sanoa? Onko jotain sanomaa nuorille painonnostajille? No, mä sanon sen, että täytyy, niin kuin tuolla on puhuttu tästä, täytyy monipuolisesti tulla se pohja, että se nousee kyllä, jos nostelee pelkästään paino jalkuus. Niin tulokset nousee nopeasti. Mutta sitten tulee se seinä vastaan. Kehitys loppuu. Mutta jos on hyvä pohja, niin se jatkuu ja jatkuu sitten vaan. Ja kun muistaa tehdä myös niitä muita liikkeitä, muuta urheilua siihen joukkoon. Että ne, mäkin venäläiset kokoisin, kun mä oon siellä paljon ollut siellä Tarlevossa. Ja se on se huippuporukka ollut. Niin ne painotti, että loikka, sä varmaan itsekin tiedät, loikki oli, paljon loikkaharjoituksia. Ja kahvakuulaan sitä heitettiin tuon ylöspäin. Mä siitä selisin, kun kysyin, kun se voitti 82 siellä metsikossa. Ja se on eläviä. Niin. Sanoin, että he heitti ylöspäin, tuon ylöspäin, ei taaksepäin. Suoraan niin painon nostoi omaisesti, että kuka saa korkeammalle. Ja aika iso paino oli vielä, mitä kahvakuula paino semmoinen. Ja sitten oli 10 loikkaa ja 5 loikkaa hyppäsivät. Että se kimmosuus on pari. Tietysti ne hyppi semmoisen, niin kuin tää Suomessakin hypitään. Pojakki näki, kun ne kävi siellä punttikarhuja, että ne hyppi semmoisen laatikoiden päälle. Että kimmosuus, oli kova kimmosuus. Niin niitä täytyy tehdä kyllä, että ei saa unohtaa. Ja aina eikö teillä ole jotain nopeus, ylöspäin nopeus, onko semmoisia hyppyjä? No joo, kyllä niitä on aina joskus testattu ainakin. Joo, niitä täytyy tehdä. Sitten näkyy, jos on hirastunut se ponnistus, niin sitten voisi vähentää tai muuttaa jotenkin vähän sitä. Semmoisia rentoja hyppyjä vaan, ettei yritä niitä maksimaalisia.
jos maksimaalisi ottaa jatkuvasti, niin se vähän hidastuu se hyppy. Kyllä näillä Avellaanilla ja Jaskallakin oli valtavat ne ponnarit. Kyllä. Täytyy sanoa kyllä. Ja Jounillakin oli hyvä. Jounikin hyppäsi hyvin tuota vaurilantaa. Onko sä nähnyt se hyppäävä? Jouni? Niin. En ole. Niillä oli Kinnusen Tapsa ja Jouni. Ja Kanervajanne. Ei ollut Kinnu, anteeksi, vaan kun ne missä mä olin valmentamassa, niin Janne ja Grömanni. Niin niillä oli tuossa urheilukassa niitä hyppyjä paljon ja Jannekin oli hyvä hyppäämään. Ja Janne lopetti liian nuoren minusta. Mä sanoinkin sille, mutta en mä tiedä minkä takia. Se sanoi kyllä jonkun syyn, että kun ei siitä maksettu jotain semmoista sanoa syyn. Mutta se oli vielä kehitty, kun se, eikö se 212, kun se paras jäi? Joo, 212 ja puoli kiloa oli se viimeinen. Kato, kun meitä oli semmoinen porukka, kun oli sitten olympianostajat, onko se semmoista? No joo, mä olin siinä, tai Lempäälän kisa kuului sitten viimeisenä vuosina kanssa siihen olympianostajat ry:hyn. Niin, mutta alunperinhan se taisi olla justiin niin kuin... Oliko se sitten Jone ja Kanervan Janne. Ja Luttinen ja Everi ja Mene ja sitten oli Paaso. Se oli niinku rahastohoitaja. Että meillä oli semmoinen porukka vaan se olympianostaja. Mutta kun Jannekin sanoi, että hänkin, kato kopi, mä oon huono kerää, kun mä pystyn keräämään. Kun Luttinen, mä tiedän kun mä olin vieressä, kun se soitteli eri firmoja ja sai, että hän saa rahaa. Ja tuo... Ja sitten Evelin piti soitella, niin Eveli. Ja sitten Janne, kun ei siitä tullut mitään, sanoi Janne, niin hän itse firman kanssa teki sopimuksia, jotain mainossopimuksia. Ja sitten tuli semmoinen juttu, kun oli siihen tilin, oli vaan Luttisella ja Evelillä, kolmella oli siellä päässyt. Ja mä kysyin Grömen, että onko hän saanut rahan. Rahoja ei he ole saanut. Ja Luttinen, mä tiesin, että ei Luttinen varmaan ottanut, mutta sitten mä tiesin yhden kaverin, joka on huollutkin. Että se tyhjensi pajat, se on ihan 100%. Mä nyt 100% varma siitä, että mä... Mutta tämä on sitten sivujuttu. Eihän kun ei varmaksi vielä ihan sattu, kun ne tilille ei päässyt. Ei Kanerva päässyt, eikä Luttinen, kuin Grömanen, eikä minä. Niin, eikä Luttinen varmasti ottanut. Niin eikä sitten se Paaso, kun se tuli sit silloin semmoinen sairaus, ja ei se pystynyt liikkumaan, kun jalkoin tuli semmoinen joku hermosairaus. Että ei se ollut varmaa, että se oli yksi mahdollisuus vaan. Nämä on tämmöiset raha-asiat ja palkitsemisasiat on semmoisia, että... mikä kanssa on ollut tapetilla, niin jos niin kuin esimerkiksi Niemen Pekka kuulema silloin, kun Pekka voitti olympiapronssia, niin Tampereen kaupunki palkitsi sitten Pekan ja palkitsemistilaisuudessa hänelle ojennettiin kirja nimeltä Kusta on kunnon mies. Ja Tampereen joku historiikki. Ja se oli Tampereen kaupungin palkinto, niin muistelen, että ei kuitenkaan niin kuin suokaan ihan valtavasti palkittu sitten kuitenkaan tästä olympiakullasta. Eli se Ope Lautasen, on, eikö tuonanto opettaja tuon talon, tuo pormestari opettaja tuon tuo. En mä, sai Ope Lautasen, sai. Ne lupas tonti, mutta siellä on varmaan, mulla on todisteet siellä museossa, Leinebergin museossa. Siellä on lehteen kirjoitettu, että huippumiehet pyydettiin tontissa huippuhinta. Ja kun mun pyydettiin enempi kuin muiltakaan kaupungilaisista, vaikka se piti antaa ilmaiseksi. Että mitä tämmöinen, se on siellä todisteet, että ei ne voi kieltää, että mitään. Ja ilmeisesti niin kuin muutenkin oli vähän semmoisia juttuja sitten, että lupailtiin kyllä kaikkia palkintoja ja muita, mutta että niitä sitten jäi vähän saamatta ja ne ei sitten ollutkaan ihan kaikki semmoista, mitä niin kuin oli alun perin puhuttu. Joo, kun me tälle toiminnanjohtaja
tehtiin jekku tehtiin tähän rauhantu. Mulla oli Malinin vaimos kanssa meillä yhteydessä, kun rahoista tuli ja luottiin ja luottiin kaikki. Mulla oli nauhuri, mä vilitin sen sänkyn alle. Ja sit mulla oli vielä kaksi todistajaa lisäksi. Ja rauhan tuli meille juttelemaan niistä saha-asioista. Se meni mönkään, kun se katsoi, oliko siinä sit aavistus. Se pyysi mua ulos ja lupas siellä. Se meni täysin mönkään se nauhuri juttu sitten, kun ei, ei saanut nauhoitettu. Se olisi ollut todistus, että hän on luvannut. Sitten Kare, en mä tiedä mistä ketään silloin sanoi. Mä Vaanin Kaitsulle puhuin, että mulla on puhelimessa nauhuri. Ja oli. Että älkää luvakko puhelimessa. Mulla oli sitten, mä asuin tuossa Harjunpään kadulla. Että mä tiedän siitä, että mä painan heti nauhurin toimimaan, kun mulla teki sen, joku insinööri teki sen mulle. Se oli Vaanin Kaitsulta varmaan kuullut, kun sanoi, että älkää puhuko Kalleille mitään raastius, kun soitat. Ja mä tinkasin sitä Vaanin Kaitsua, mutta se ei sano, mutta mä en muuta mahdollisuutta tietänyt. Kuka muu olisi voinut sitä sanoa? Sä tiedät Vaanin Kaitsua? En tiedä. Se oli aika hyvä nostaa, silloin se maattoliski oli ja se. Mutta siihen aikaan 450, se oli siihen aikaan. Ja se kuolikin sitten, aika nuorena vielä. Helsingistä se oli. Mutta sä näet varmaan, että jos sä kirjoja katsot, niin kai vaan. Joo. Ja oliko se sitä aikaa sitten, kun oli vielä amatöörisäännöt, että piti olla urheilla amatöörinä tai että jos otti rahaa vastaan, vai missä vaiheessa tämä muuttui? No niin, se oli vaan 150, se palkinnon arvolla, ja se oli silloin 72, kun se muuttui se sääntö, että kun se muuttui, niin Kilään tuli olympiakomitea, se vaihtui, kun sen tuli uusi, sen brändit, vai mikä brändit se oli ennen. Se oli koko ajan vastaan, ettei saa olla ammattilaista. Sitten tuli se Kilaan, oli ranskalainen vai mikä se oli, niin se antoi luvaa. Se oli 150 palkinto ja 15 markkaa tai $3, kun dollari oli siihen aikaan 5 markkaa. Se oli se 15 niin raja. Päiväraha oli sajulla. Mutta se oli minusta aika hyvä, kun mun palkat oli. Silloin kun mä olin tuossa koulun, mä sanon selostaan senkin sen palka. Mulla oli 806 markkaa kuukausipalkka. Mä vuokra oli 203, sit meni heti, jäi vähän yli 600. No, ei, 4 henkeä, meitä oli aika pieni, se oli ansioitut palkka siihen aikaan. Sitten vesi tietysti päälle ja sähköt ja puhelin. Aika pienen se oli, että täytyy ottaa, mä en voi kertoa sitä, että me ostettiin viinaa, ostettiin laukku täyteen, kun ne silloin tarkastettiin. Sitten myytiin pimeässä, että saatiin vähän lisätuloja, että vähän semmoista, saako tämmöisiä jutellakaan. Eikö rikos ole jo vanhentunut? rikos on vanhentunut. Sillaisen, ja moni tilasi etukäteen. Jollain oli leipä tienattava. Niin, että sitä täytyy saada sitä rahaa, kun se palkat oli aika pieni. Että sen takia se täytyy lisäansioa. Mutta sitten kun mä olin rakennuksella, se oli SC, tai siihen aikaan Karhut. Se puheenjohtaja, se Santala, niin se maksoi hyvän palkan, kun mä olin toki olympialaiskin. Ja sit mä sain vielä päiväraha ja olympiakomitea, että silloin se oli hyvä. Hyvätteli tuli silloin, vaikka se oli amatöörijuttu, mutta kaikki maksoi sen. Se oli palkan lisää kaikki, kun täyden palkan työmaalta ja kaikki ollut töissä. Oliko siihen aikaan sitten mitään, oliko edes mahdollisuuksia johonkin
kumppanuuksiin, sponsorijuttuihin vai oliko nekin kielletty ja sitten siihen aikaan? No vai? Nyt mä kerron, mä sain hetkinen proteiinia Pietarsaarista, mut soitti, että mä saan proteiinia joka kuukausi ja tuo mä annoin sitten lehteen jonkun lausunnonkin sitten, että on hyvä proteiini. Sieltä tuli sitä proteiinia. Mut Kallu Tuominen sanoi, että mun julistetaan ammattilaiseksi. Mun täytyy kieltää se, että mä saa sitä proteiinia. Että sekin oli ammattilaisuus mukamassa. En mä en tiedä. Kallu Tuominen se mulle sanoi, että he julistaa sun ammattilaiseksi. Ehkä se oli kiusanteko, kai sitä pienikin kiusanne, hyvä kiusanne. Kaikki jäy näin, niin varmaan nyt, mä annoin kato vähän huonoja lausuntoja Olympiakomiteasta, niin ne teki jäynää vähän niin. Kallu Tuominen oli siis silloin Olympiakomitean, oliko se valmennuspäällikkö vai? Joo, valmennuspäällikkö ja sitä just. Ja Uunila oli taisi ollut puheenjohtaja. Joo. Minkälaisia lausuntoja ne oli, mistä ne ei tykännyt? Mistä sä niitä kritisoit? Mä arvostelin vähän niitä. Mä en muista kaikki niistä. No sen aiheen saa, kato, kun jostain kato. Tuli aina aihe, että kun kuuli jostain muualle, että toisille maksetaan ja toisille ei. Ja eri toisille urheilijoille maksettiin pimmeästä, mutta toisille ei. Niin se oli vähän sellaista niin kuin eriarvoista juttua, että jos piti olla kovasti amatööriä ja sitten joo, toisille maksettiin, niin se on varmaan aika ymmärrettävää, että se alkaa jotain vähän kaiveleen välillä. Ja sitten jos on suorapuheinen ihminen, niin siinä voi olla, että... Niin kato, kun sitä toista mä tiedän, kun mä en viittinyt sitä sanoa. Vannusta, että toisille maksikon on elossa vielä joku niistä. Toisille maksettiin suoraan, kun ne nuoli toisen peffaa katon, niin Olympiakomitea, niin kato, kun ne ajattelee sitten, että pääsee hyvin hommiin sitten, jos ei arvostele niitä, niin semmoisille maksettiin sillä pimmeistä rahoja. Oikein rehellistä puuttunut, vai jotain rehellistä. Mutta ei tiedä mitään summia, mutta kun mä niistä kuulin niistä, että oli maksettu. Kun Karhun velikin mä en muista suuttu kauheasti, kun se, et sä tunnistu. Nimeltä tiedän. Joo, niin se oli noissa maalla. Se oli toki olympialaisin voitti, kuule Kari Nuotio oli 3 katsastukset. Kaikki voitti. Kari Nuotio oli luvattu paikka toki olympialaisiin. Prynkkä oli luvannut. Kato, kun se oli sen Nuotion poika avunut. Poika, niillä oli jotain kaverisuhteet muutenkin. Ja Karhu, pidettiin oli Porissa, Jyväskylässä ja Helsingissä katsastuksessa. Ja veli voitti kaikki ja sen olisi pitänyt päästä. Toki. Mutta ei sitä voinut päästä, kun se oli luvattu Nuotiolassa. Se paikka. 90 toiseksi, niin kuin Jounin kaveriksi. Kun mä olin Jaska Kaskasilla. Ja tämmöistä. Touhukatuja. Veli oli vielä, sen oli kuulemma maksettu, niin oli sitten valmennusrahaa ja kaikki. Veli oli, kato kun hän ajoi junalla Purista Helsingin, niin hän kävi siellä harjoittamaan. Hän kai aina joku sala putkimies puhua jotain. Ylimääräistä tulee huomaamaan, niin se oli kuullut, kato siitä. Kyllä. Salaliittoteoria. niitä on niin tuhottomasti, kun vaan muistaisi kaikki, niitä on kaiken näköistä tuhottomasti niitä juttuja olisi. Mun mielestä tässä alkaa olla jo aika hyvin tarinaa yhdeltä istumalta. Joo. Kiitos oikein paljon, kun sai tulla. Ei mitään. Juttelee, ja tää oli oikein ilo. Kiitos mulle. Kiitos sulle ja mulle. Kiitos.